Severi Lassila. Seppo. Entäin. Vimpe. 11. A-poikien suomestaruus 2012. Ja kyllähän näitä kolmen palon lyöntivuoroja on. En suutu. Harri on. Rehellinen ja mukava. Varmaan leikka. Räpyy. Joskus. En. Ei oo vaikaa, mutta heillä oli lähellä. Ei riitä. Siitä on kyllä aika. Äsken. Trillis. Eilen töissä. Tai ensi viikolla töitä. Vihreän. Koppi. Makaronilla. Siliaisuus. Teemu sydän. Lähellä sydäntä. En oo. Oon. Vastaava. Jääkiekko.